painetaan play! Ja kohta päästään peliin! Älkää ihmetelkö mun ääntä. Mun ääni on tällä kertaa vähän outo. Tai siis, jos mä hävin, niin mä kiljun. Mä teen niin monta kiekkaa, kun mä pystyn. Akatte pääsekö mulla oli liian paljon. Mun kaveri oh my goodness. Mä tuun hävitään. Ei! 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 Mä joudun alkuun kohtaan. Mä oon surkea. Ei, mä hävisin. Reaktio kun sä häviää. Tuo äskeinen ääni oli se mun reaktio, kun mä hävisin. Ja tääkin on mun reaktio, kun mä hävin. Mainos tuli. Mä tiedän mikä tosta tulee, että tosta tulee ruusu. Sanoin, sit tulee ruusu. Vai sanoinko se oikein ruusu? Joo, sanoin. Oho. Niin tästä tulee 4. Tavallaan 4. No pelataan vielä toinen kiekka. Sit mä lopetan tän videon, jos mä häviin. Please joku easy. Helppo please, että mä pääsen edes yhden kiekan läpi. Dan. Pam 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 pam. Onks joku helppo? Please helppo. Mikä se on? Mikä se on? Ei! Mä inhoon. Ei, miksi mä oon vika? Epä, mä oon vika. Excuse me, Jade. Ei! Mä hävin. Mä tiedän sen. Mä tunnen sen jo. Miksi mä sanoin ha. Ei tossa oo ha naurettavaa. Se ei oo yhtään ha naurettavaa. Nyt Jade! Olemme sinne reikään. Hyvä Jade. Kiltti Jade. Nyt. Tuossa on mun kaverin nauru. Kun mä häviin. Yes!
Vihdoinkin. T-A-X-I. Mut ne ketkä häviit, niin ne huutaa jo. Niitten häviö, kun ne huu. Tässä on niitten reaktio, kun ne hävii. Muitten pelaajien reaktio, kun ne hävii. Round 1. Mikä? Onko se vaikea? Hei, voisiko mun tyyppiä liikkua? What is that? Oh my god, what is that? Mulla ei oo kohta aivoja! Mun kaverin aivot. Mä häviin. Mun kaveri laulaa nytten. Mä olisin yhtä hyvin voinut hypätä siitä. Privet. Privet, puti. Privet, privet. Privet, puti. Privet, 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 privet. Privet, puti. Privet, privet, privet. Moikka. Ohita minä. Yes, voitto. Mä pääsin läpi. Mä pääsin läpi. Mä näin kun joku tippuu tästä. Onks tää tälle äijälle vaikee? Tälle yhdelle äijälle vaikeekin. Onks sä tosissas? Onks tää kohta niin vaikee? Äijä. Niin just, onko se vaikee? Ei ollut. No. Voisiko nytten? Hei, joo, avoita päästä. Joku helppo, tuliks helppo? Mä en näe. Snicker, I have Snicker. Mitä vitsiä mä hävisin? Okei. Mä lopetan nyt tähän, eli moikka!